Kaikilla on kiva tulla tänne Innopoliin. Mä oon ollut täällä töissä joskus 2003-2005 välisenä aikana. Mä olin sellaisessa hauskassa yrityksessä kuin Foxconn nimeltään. Ja meillä täällä Innopoli ykkösessä oli toimisto tuolla 3.4. keräyksessä. Ja silloin piti olla lähellä asiakasta. Juostiin Nokialle essun takaisin. Ja välillä Nokialla oli kaikki neuvottelut tilattiin vain varattuna, niin silloin järjestettiin sitä tänninen neuvottelu. Oli se kiihkeä matkapuhelin aika silloin. Itselläni on muutama sana itsenä itsestäni, eli mä oon ensinnäkin joskus käynyt kauppakorkeakoulun ja sitten 5 vuotta myynyt maalia ja liimaa. Mä oon ollut erilaisissa tehtävissä maali ja liiman parissa. Ja sitten 5 vuotta tosissaan Telekom puolella, jolloin kysynnät meni ylös ja alas ja pompittiin. Mulla on taas olla sekä kultakortti sekä Sassille että Finnairille siinä vaiheessa. Ja se kuvastaa sitä liikkumista. Ja 2005 vuodesta mä oon ollut tässä Peikko-nimisessä yrityksessä töissä. Tää on perhefirma. Mä oon tämän firman toimitusjohtaja. En välttämättä sen takia, että on niin helkkätin pätevä ja muutenkin sopiva, vaan ihan se vaan sen takia, että mulla on oikein DNA-ryhmä. Ja DNA-testikin on todettu, että olen isäni poika ja äidin poika myöskin. Näistä joskus valintoja tehdään, kun perheyrityksessä on. Ei valita pätevintä, mutta oikein testituloksen saava kaveri. Mä käyn ekana läpi sitä, että mikä Peikko on. Ja se on varmaan tästä. Siitä joo, just niin. Käydään läpi sitä, että mikä Peikko on tänään. Saat vähän ymmärryksen siitä, että mistä taustasta mä tuun. Sitten toisena sit se, mitkä meidän tavoitteet on niin seuraavalle 3 vuodelle. Mä itse inhoon sanaa strategia. Mä en tykkää sitä. Mä en tykkää missiosta enkä visiostakaan, koska ne kaikki 3 sanaa, niin kaikki kertoo kauhean pitkästi omalla tavallaan, mitä ne on, ja kukaan ei ymmärrä keskenään, mitä ne tarkoittaa. Ja sen takia me ollaan unohdettu nämä sanat kokonaan. Meillä on sellainen suunnitelma, jonka nimi on Great Opportunities Ahead. Ja meillä ei ole strategiaa, meillä on vaan loistava tulevaisuus. Tämä on se meidän ajattelumalli näissä sanoissa. Meillä on 1860 ihmistä meidän talossa 40 kansallisuudesta ja joskus täytyy olla vähän yksinkertainen ihminen, että asiat menee eteenpäin. Jotkut asiat vaatii tietyn sivistystason ja tietyn koulutuksen, että ne edes ymmärretään. Totta kai on yrityksiä, jossa on vähän homogeenisempi porukka. Mutta nämä termit on kanssa aika tärkeitä siihen, että mitä tehdään. No meillä on nämä tavoitteet 3 vuoden. Miksi meillä on 3 vuoden tavoitteet? Voisi tässä vaiheessa sanoa, että jos on vuoden plääni, niin sitten ei oikein kerkeä tehdä mitään, eikä oikein pysty unelmoidaan mistään. Jos on 3 vuotta, niin se on niin kuin riittävän kaukana ja riittävän lähellä. Ja sen takia meillä on tämä 3 vuoden ihan sykli, että on niin kuin pakko aloittaa heti tekemään, mutta voi kuitenkin vähän unelmoida vähän isommasta. Ja sitten meillä on tämmöinen Pro Peikko, joka on siis projekti Peikon puolesta. Me nimettiin tämä jo aikapäiviä sitten tämä salkunhallinta tällaisella omalla kompa-sanallamme. Ja siitä ajattelin kanssa tänään vähän jutella, että miten me tehdään se käytännössä ja miten se toimii. Saa keskeyttää myöskin esityksen aikana kysymyksiä, että sen takia täällä on, että kysymyksiin vastaan. Jos lähdetään ekana liikkeelle siitä, että minkälainen yritys on kysymyksessä, niin täällä on muutamia englanninkielisiä juttuja näissä kaavoissa, kun ei näitä kaikkea jaksa kääntää, kun on aina vaan meillä ainoastaan englanniksi, mutta varmaan osaatte englantia ihan hyvin. Meillä on tavallaan se ajatus siitä, että miksi me ollaan yrityksenä pystyssä, on se, että me yritetään sitä meidän asiakasalamme rakennusteollisuutta muuttaa tehokkaammaksi, turvallisemmaksi ja nopeammaksi. Ja tavallaan se on se meidän ydinjuttu, että mitä tahansa me tehdäänkin, niin meidän täytyy tehdä muutosta meidän alalla. Me ei haluta olla perässä hiihtäjä, vaan me halutaan olla tällainen forerunner. Tämä on hauska tämä sana, että Suomessa on edelläkävijä. Suomessa vaan kävellään edellä, mutta Englannissa juostaa edellä. Amerikkalaisessa maailmassa on pikkusen nopeampi tahti kuin täällä hitaassa Suomessa. Mutta me halutaan olla tällainen edelläkävijäyritys ja sitä kautta, että meidän asiakkaat ymmärtää ja ajattelee meistä niin. Se on tosi tärkeä juttu. Ja
Ja me halutaan olla osittain niin globaali edelläkävijä. Se tarkoittaa sitä, että tämä business on muuttunut aika tavalla ja on internettiä ja on suunnittelutoimistoja jossain niin kuin yllättävissäkin paikoissa, että tekee töitä ihan niin kuin yllättävän tuttuihin paikoihin. Vaikka Intiassa tehdään töitä Englantiin tai Myanmarissa tehdään töitä Singaporeen tai miten päin vaan. Ja meidän täytyy olla tavallaan tarjota niin kuin välineitä meidän kaikille meidän tuotantokäyntiin. Ja sitten meillä on neljä tällaista hyvin kapeita segmenttiä, niistä voi muutaman sanan sanoa vähän myöhemmin, jotka on tällaiset matalat välipohjat mahdollistavat rakenteet. Eli meillä on esimerkiksi, saadaan niin kuin vähän enemmän kerroskorkeutta siihen mökkiin. Teknopolis-työmaita meillä on paljon, niin se tämä ei ole meidän tuotteella tehty, mutta esimerkiksi Tampereella on ollut iso projekti Teknopolisin matkanossa. Eli meillä on sellainen tietty palkkiratkaisu, joka tukee. Ja että siinä yksi esimerkki on lentokentän Terminal 2. Terminal 2 laajennus, joka kun te menette lentokentälle tässä seuraavan kevään aikana, niin varmaan näette meidän ikäisiä palkkeja. Ja tehdään myöskin töitä tuulivoimaenergiapuolella. Tuulivoimatornin perustuksissa tehdään vähän sellaisia niin kuin raudoitussuunnittelupaketteja, että miten saadaan ne tornit pysymään niillä hyvinkin tuulisilla paikoilla. Ja sitten tämä meidän perinteinen oma on betonielementtiä tai paikallakaulun liitokset, eli tällaisia metallisia asioita. Teräksistä tehdään asioita ja yleensä aina betonin kanssa jotain niistä niillä asioilla tekemistä. Tämä on meidän maailmankartta. Me tehdään asioita itse, me myydään asioita itse. Meillä ei ole alihankkijoita tai tavarantoimittajia, meillä ei ole myöskään jälleenmyyjiä, retailereita tai muuta. Me halutaan olla niin ahneita, että me halutaan se koko tuotantokate, me halutaan se koko myyntikate ihan itselle. Se on aika kallista lyhyellä tähtäimellä, mutta me ollaan ajateltu se sillä tavalla, että meillä on varaa ajatella pitkällä tähtäimellä. No, aina ei siltä tunnu, mutta näin se monesti menee. Meillä on nyt yhdessä tällaista konepajatyyppistä tuotantoa niin kuin 11 paikassa, josta Suomi on yksi. Ja tosissaan totaalipääluku on sellainen nafti 1900 henkeä, josta on tuotannossa reilu 1100-1200 ja loput sitten toimihenkilöitä. Ja sitten meillä on myyntikonttoreita ja myyntikonttori on yleensä siellä on ehkä jotain varastotoimintaa ja sitten siellä on insinöörejä ja Ja ollaan vähän eksoottisia sellaisissakin paikoissa, esimerkiksi vaikka Saudi-Arabiassa, Australiassa, vähän suomalaisten näkökulmasta katsotaan. No, tässä tuli nämä kategoriat ja nimet, ja tässä vähän näkyy, minkä näköisen meidän Delta-palkki näyttää tuolla työmaalla ja minkä näköisiä liitoksen päitä tuolla saattaa katsella, kun näkee erilaisia rakenteita. Mutta se, että meillä on erilaisia asiakkuuksia ja nyt kun me puhutaan näistä projektisalkuista ja muista, meillä on hirveä tarve kehittää meidän asiakassalkkua ja asiakasprojektien salkkua. Mutta nyt se, mitä mä tänään puhun, niin eli oikeastaan siihen, mä puhun tänään siitä, että miten me hallitaan meidän investointeja ja miten me hallitaan meidän tuotekehitys. Meillä on kuitenkin sellainen 40 henkeä tuotekehityksessä ja sitten meillä on aika paljon investointeja menossa tässä. Mutta meillä on hyvin, niin kuin, tämä asiakaspuolekin on tavallaan niin kuin sellainen asia, missä me tarvitaan myöskin, missä meidän täytyy tehdä asioita. Ja tämä kuvastaa sitä, että mitä meidän, vaikka me tehdään näitä tyhmiä raudankappaleita, niin tavallaan se näkemys siitä, että siellä on pöyrylle ja Svekolle ja Rambolille ja muille, niin näitä täytyy värjätä erilaisia softahommaa. Meillä on aika paljon niin kuin softakehitystä. Jota me tarjotaan ilmaiseksi, jota asiakkaat käyttää, meidän tuote tulee speksattua ja meidän myyntimies saa kautta. Eli me lisätään meidän tuotteiden kysyntää speksausbisneksellä ja erilaisia benefittejä meidän asiakkaille on. Et meillä on paljon YT- ja SRV-tä asiakkaana, tehdään paljon investoreiden kanssa, tehdään suoraan töitä, oli sitten tuulivoimaa, puistoinvestoreita tai oli sitten vaikka Spondaa, joka rakensi Rantinan kauppakeskuksen. Ja sitten meillä on tällaisia tyypillisesti perheyrityksiä, tällaisia elementitehtailijoita, jotka sitten tekee lujataloa, betsittiä, varmaa, esimerkiksi vaikka Suomessa. No sitten jos ajattelee tätä meidän kehitystä, ja tämä on ehkä hyvä nähdä, että miten me ollaan kehitetty, miten ehkä markkina on kehittynyt. Meidän pääleipätyö
leipä tulee toimitiloista, joka tarkoittaa kauppakeskuksia, sairaaloita, kouluja, päiväkoteja, sen sellaisia rakennelmia, ei välttämättä niitä asuntoja. Ja Euroconstructin statistiikka, joka on 19 maata 2018 vuoden hinnalla, niin on noin tolpat tuossa. Ja on hyvä ehkä nähdä, että me ollaan tällä hetkellä vielä pitkälti matalammalla tasolla kuin finanssikriisi. Eli alle 350 miljardia, nyt menee sekaisin nämä yksiköt, mutta joka tapauksessa niin on paljon miljardia tuon koko markkinan arvo, ja se markkinan arvo on siis paljon alempana kuin se oli aikanaan. Ja tämä on ehkä, joskus aina puhutaan, että me mennään kovaa vauhtia ylöspäin ja kaikki kasvaa. No vaan valittaa, että ei tämä ole niin kasvanut yhtään mihinkään tämä markkina on sen kymmenen. No me ollaan kasvettu. Me ollaan lähdetty siinä, kun mä aloitin, ja aikahan alkaa aina esittäjän mukaan tulla mukaan, koska sehän muutti kaiken. Minä tulin tänne, niin ihan kaikki alkoi mennä ylöspäin totta kai. Ja se käyrä on itse mennyt aika hyvin täälläkin päin, mutta lähdetään nyt tuosta liikkeelle, se on riittävän kauan ainakin. 45 miljoonaa euroa oli vuonna 2005 liikevaihto, nyt me ollaan tänä vuonna estimaatio sellainen 235 miljoonaa euroa tällä hetkellä. Eli me ollaan moninkertaistettu tämä tavaran määrä, liikevaihdon määrä ja matkan varrella, vaikka markkinat eivät kasvaneet. Ja sehän tietysti johtuu ainoastaan hyvästä johtajasta, eikö vaan? Salkunhallinnasta voi olla vähän pieni homma. No eihän se niin mene. Markkinahan on myöskin muuttunut ihan täysin. Meillä on EU laajentunut, meillä on tullut euro, meillä on tullut etanoli. Eli kyllähän tässä on niin kuin sellainen juttu, että tämä on kasvattaa ja kuole myöskin. Tämä on pakko kasvaa. Ei välttämättä kaikissa bisneksissä ei ole niin kuin vaihtoehtoa siitä, että kasvaa kovaa. Ei, meillä on ollut pakko myöskin osittain kasvaa. Ja jotta me saadaan niitä kiinteitä kuluja hallittua, jotta me voidaan mennä eteenpäin. Mutta kyllä mun perusasia on se, että meidän asiakkaat on voinut kansainvälistyä, me ollaan voinut kansainvälistyä. Ja se tarkoittaa sitä, että kyllä ei ole niin kiva juttu. Se on niin kuin lähtökohtaisesti. Kyllä sitten kannattaa pitää hyvää huolta. Eikä alkaa niin kuin äänestää ihmisiä sinne parlamenttiin, jotka haluaisi sisällä hajottaa. Tietysti politiikka aina sopii aina kaikkia asioita. Mutta tämä on tämmöinen niinku liikevaihdon kasvu. Ja se liikevaihdon kasvu on totta kai sitten se ymmärtää, kun tehdään ihan oikeasti asioita. Ja tuotantoprosessi ei ole niinku jollakin, joka painaa vain enteriä. Se on paljon helpompaa sitä tuotantoa tehdä, kun vain enteriä. Vaan painetaan vähän nopeammin, niin se menee se tuotanto siltä. Meillä on ihan oikeasti koneita ja laitteita ja neliöitä pitää olla. Ja se on tarkoittanut sitä, että meidän tase on kasvanut. Se on tullut sieltä parinkymmenen miljoonan euron tasosta nyt tuonne yli 140 miljoonan euron tasolle tuo taseen arvo. Ja tasehan totta kai pitää sisällä ei pelkästään tietysti koneita ja laitteita ja kaikenlaista aineetonta omaisuutta, mutta siellä on totta kai myyntisaatavia ja kaikkea muuta, mutta kun meillä se massa sitä ihan fyysistä häräpäkettä, konetta ja muuta, niin se on kasvanut tuolla taseessa. Ja jos katsotaan vielä vähän enemmän tätä poistomassaa, niin poistot ollaan niin kuin nostettu tänne, ollaan päästy nousemaan tuonne lähes 9 miljoonan euron vuositasolle. Mutta sitten ehkä monet yritykset kasvaa yritysostoilla ja me ei olla sitä hirveästi harrasteltu. Eli meillä on ollut hyvin pieniä yritysostoja tässä matkan varrella. Hyvin ollaan nostettu tuotteita tai joku tiimi itselleen tai jotain muuta vastaavaa. Mutta tavallaan se juju on tässä se, että meillä ei ole. Vaikka se tase on kasvanut, niin se ei ole tavallaan, se tase ei ole höttöä, vaan se on ihan aika fyysistä tavaraa. Se on ihan fyysistä varastoa ja fyysistä hallia ja konetta ja laitetta. Ja aineeton tase on noussut tuonne 6 miljoonan euron tasolle. Ja se on käytännössä sitä, että meillä on tuotekehitystyyppisiä investointeja, jotka verottaja ei hyväksy vuosikuluksi. Ja niitä me ollaan pakotettuna jouduttu sen taseeseen laittamaan. Kovasti verrattain kanssa siitä kuitenkin ensi riiden. Mutta kun politiikka on tavallaan ollut se, että me ollaan pidetty niinku tase kunnossa. Mutta tämä oli tavallaan se, että et kun meillä on ollut paljon investointeja, niin miten me ollaan nyt hallittu tässä matkan varrella ne investoinnit? No, yksi vastaus on se, että me ei olla hallittu.
ihan varmasti tämäkin pitää paikkaansa. Mutta se tarve tavallaan tällaisen kovan kasvun myötä tulee siitä, että meidän täytyy katsoa tarkemmin se, että mitä meillä on projekteja menossa, ja meidän täytyy ymmärtää, mitä ei ole menossa. Ja tämä tavallaan on se tausta sille, että mitä me ollaan tässä historiassa tehty. Mutta mennään ihan ekaksi tuohon meidän hurjan hyvään tulevaisuuden mahdollisuuksiin. Meillä on tällainen Great Opportunities Ahead-rakennelmas, jota me uudistetaan aina jonkun vuoden välein. Ja se on meidän tämä suunnitelma. Nyt tämä uudistettiin tänä syksynä. Ja tavoitteet, siinä on mukana tavallaan kovia finanssitavoitteita, mutta sitten siinä on toisaalta myöskin sellaisia pehmeitä tavoitteita ja myöskin tuotelinjatavoitteita mukana. Ja totta kai tällaisen tavoitteen, suunnitelman tavoitteena, tarkoituksena on se, että meidän jengi ymmärtäisi vähän paremmin, että mikä on tärkeää ja mikä ei. Ja mitä niin kuuluu tehdä nyt. Ja meillä on ajatuksena, että 3 vuoden päästä me ollaan 300 miljoonan euron tasossa ja me pystytään vähän meidän myyntipädettä parantamaan ja samoin meidän käyttöpädettä parantamaan. Ja nämä on totta kai ne kovat tavoitteet siellä hommassa, mitä me itsellemme ollaan annettu. Mehän ei ole pörssiyritys, että sen takia tämä on niin kuin, vähän niin kuin helpompaa tämä toinen. Mun ei tarvitse joka kvartaali selitellä, että miksi mä näihin tavoitteisiin pääsen. Se on mukavampaa kuin voi vaan, jos on tavoitteet oli huonot, niin tuotaan se PowerPoint ja tehdään uusi. Se on nyt se lohdullinen kysymys tässä asiassa. Mutta totta kai meidän vuosi-insentiivit ja pitkäaikaiset insentiivit meidän porukalle niin juontaa sit näistä juurensa. Ainakin ne niin kuin antaa suuntaa siihen, miten ne toimii. Mutta sitten meillä on näitä pehmeitä tavoitteita. Meillä on tuossa oikealla alhaalla kalvossa sanotaan, että why is Pelikko an excellent place to work. Ja me niin kuin yritetään luetella niitä asioita, mistä meidän täytyy pitää kiinni ja mihin meidän täytyy satsata. On ne sitten niin kuin olosuhteet, työturvallisuus, on ne sitten se heimoajatus, peikkolaisuus, mitä me yritetään promotoida. Ja siihen liittyy sitten tavoitteita kanssa. Ja miten me pidetään meidän porukasta huolta, että se yrittää entistä paremmin ja tekee tehokkaampia ja tuotelampaa työtä. Ja sitten tosissaan tuotelijan tavoitteita, siellä on myöskin mukana niistä kohta vähän enemmän. Mennään nyt kuitenkin tässä vaiheessa siihen, että mitä tämä ProPeikko meille tarkoittaa, milloin se alkoi ja mikä sen niin kuin, tavallaan historia meidän organisaatiossa on. Ja se lähti siitä liikkeelle, että tuossa oikeastaan tuon 2010 vuonna, niin se kasvuhan oli meillä hallitsematonta ja se kasvu oli, me ei ymmärretty itsekään, mitä meillä oli menossa ja kuka teki ja oliko meillä resursseja ja mitähän se maksoi. Ja meillä tuli aika lailla erilaisia ympäreitä. Kaikki yritti kovasti, mutta kukaan ei oikein tiennyt, mikä oli tärkeää ja mitä kaikki olikaan menossa. Ja me aloitettiin 2012 meidän projekti ja määriteltiin sitä projektisalkkua. Me pidetään aika pieniä, ikään kuin pieniä projekteja täällä mukana, 50 000 euroa. Ja se 50 000 euroa on sekä sisäinen työ että ostetut palvelut. Ja sisäinen työ, niin se on tietty tuntihinta totta kai, joka lasketaan. Ja tavallaan tämä 50 000 euroa oli samallaan semmoinen, se tuli totta kai tietysti suosituksena joltain, mutta siinä on ihan hyvä juju, minkä takia se näin meille sitten sopii. Ja me silloin aikanaan otettiin koulutusta ja ollaan senkin jälkeen otettu hyvin paljon koulutusta erilaisilta kumppaneilta. Yksi oli projektinstituutti ja hyvin aikaisessa vaiheessa jo valittiin sitten työkalu, joka kuinka se ollakaan saattoi olla sama työkalu kuin täällä oli alustavan puheenvuoron pitäjä. Edustaa sitä yritystä. No työkalujahan on monenlaisia erilaisia olemassa, mutta me ollaan oltu ihan tyytyväisiä tähän työkaluun, ennen kaikkea siihen, että se työkalu on kehittynyt tässä matkalla. Ja se on aina mukavaa, kun on jonkun palveluntarjoajan kanssa kimpassa ja sitten tavallaan pystyy itse vaikuttamaan, miten se työkalu kehittyy ja näkee, että sinne tulee tavallaan uutta tätä tavaraa. Pitää tavallaan silloin, kun valitsee työkalua, niin se on aina se valinta siinä, että uskooko siihen yritykseen, joka sen työkalun tekee. Mä en tiedä, pitääkö tämä paikkansa. Meillä on tällä hetkellä iso ERP-projekti ja nyt me edelleen kuitenkin uskotaan, että Microsoft on pystyssä vielä vähän näin päästä. Toivottavasti on, koska jos ei ole, niin sitten mä oon vähän lirissä. Mutta
katsotaan mitä siinä toimissa käy. Meillä on alusta asti meillä oli jonkinnäköinen viisaus siitä, että meillä oli niin päätoiminen henkilö, joka tämän asian päällä istui. Ja aluksi oli asiakasprojektikokemuksen saanut Nykäsen Jukka, joka sitten kun se oli tätä joku sen vuoden tehnyt, niin rekrytoitiin eteenpäin ja napattiin sieltä seuraaviin tehtäviin. Hän vastaa meidän Suomen projektitoiminnasta, asiakasprojektitoiminnasta tällä hetkellä, oli pitkään tuulivoimaprojekteissa sitten. Heti tämän keikan jälkeen. Sitten meille tuli Lännenviran Sattu töihin. Talon ulkopuolelta oli tällainen niin kuin kontrolleritaustainen, taloustaustainen ihminen. Ja hän nyt sitten revittiin meidän myyntikehitykseen vastaa meidän ERP-jutusta nyt sillä kulmalla. Ja nyt meillä on kolmas ihminen, joka on myös talouskulmalla tuleva Patri Marika, joka on tullut asiakasprojektien hoitotehtävistä. Andritsistä tuli talon ulkopuolelta meille. Ja oikeastaan se on niin kuin hyvä, että on päätoiminen ihminen ja mun mielestä on hyvä, että me nähdään, että tämä paikka on sellainen, että se on sellainen 3 vuoden paikka ja sitten ihminen on nähnyt koko meidän organisaatio, sitten se pitääkin päästä jo eteenpäin. Se on ihan jees, että se on niin kuin sellainen paikka, josta voi lähteä eteenpäin talon sisällä. Talon ulos on meidistä päätä pidetään. Siitä pidetään yhdessä. Saanko kysyä meidän kysymyksen tuosta? Te aloititte sen. Sä sanoit, että teidän kasvu oli hallitsematonta 2010 tienoilla ja sitten te aloitte sitä pohtimaan, että mitä ne ratkaisut on, niin minkä kokoinen organisaatio, vaikka kuin suurta kasvua, tai osaako se jotenkin kuvailla sitä tilannetta sieltä ja... Sanotaan näin, että se, jos kaikki ymmärtää sen, joka on vähän vanhempi, niin 2009-10, niin ei se kasvu silloin ollut kauhean kova, kun silloin saneerattiin totta kai. Mutta ehkä se silloin lamavuosina ymmärrettiin, että emme näin ehkä voida jatkaa. Et meillä oli hirveästi projekteja, mutta meillä ei ollut ihan oikeasti ymmärrystä, mitä ne maksaa, kuka niitä tekee ja mikä niiden tavoite ja mikä niiden aikataulu. Se oli ehkä toisaalta, siinä oli tarve vähän niin kuin tehostaa sitä, mutta totta kai meillä itse asiassa meidän tuotekehityskulut kasvo 2009-10 vuonna verrattuna 2008. Kyllähän me silloin ihan laman alkuessa niin aloitettiin meidän softakehitys ja satsattiin miljoonia euroja. Että se oli tavallaan se oli vastaus lamaan laittamalla enemmän palkkuja tuotekehitykseen silloin. Investointeja me ei silloin suoraan asti. Että tavallaan sun kysymys, niin siis se oli tavallaan niin kuin se hallitsemattomuus ehkä oli sitä, että oli projekteja, jotka eli pitkään. Ja me ei saatu tuloksia. Meillä oli tarve saada tuloksia. Ja me ei ymmärretty, miksi me ei saada tuloksia. Ja sitten se lopputulossa oli se, että meillä oli vain liikaa projekteja samaa kamerasta. Me yritettiin tehdä maailman kerralla valmiiksi ja se vaan ei niin kuin onnistu. Vastasin nyt. Joo, vastasin. Hyvä, kiitos. Tässä on tämmöinen käppyrä siitä. Tämä oli jossain lehdessä joskus siihen aikaan otin vanhan käppyrä. Milloin mitäkin tapahtui. Mutta tässä vaan totta kai. Aika monet teistä on käynyt saman polun läpi aikanaan, eihän se nyt kuukaudessa tämä homma tapahdu. Se on niin kuin prosessi aina, että ymmärretään mitä ollaan tekemässä, että on oikea miehitys, on oikea työkalti. Ja sitten se on niin kuin se koulutus alkoi sille koko organisaatiolle, joka ei pääsi yöllä tekemään. No sitten jos katsoo, että mitä se salkku pitää sisällään niin kuin nyt. Nämä oli luvut, jotka mä otin tuossa jokunen viikko sitten tätä tilaisuutta varten, otin tuon pipeline-näkymän tuohon meidän työkalusta ja niin kuin vähän muutama aika sitten meillä oli 153 projektiaihioita siellä salkussa. Valmistelussa oli 42 kappaletta, no ei ehkä niin kauhean aktiivisessa valmistelussa, mutta oli tavallaan, että tämä voitaisiin tehdä jossain vaiheessa alkaa vähän suunnittelemaan. Aktiivinen suunnittelu oli G1. Me myöskin johtoryhmän tasolla tehtiin päätös siitä, että G1 myöskin oli ihan oikeasti rahaa, ettei pelkästään paperia vaan rahaa, että tällainen ennakkotestaus ja muu, niin näille G1-projekteillekin on myöskin budjettia. Nopea kysymys, eikö niin, että tässä Propektus-alkussa on ainoastaan niin kuin sisäiset projektit? Joo, asiakasprojektit on muualla, joo. Kyllä. Eli tämä on tavallaan investointi ja tuotekehitys, tämä on pääsääntöisesti nämä asiat, jotka täällä on. Sitten meillä on työalue ja tämähän on oikeastaan se kaikkein availuku, että se, missä ja oikeasti painetaan ihan oikeasti töitä, missä oikeasti palaa oikeasti rahaa.
Niinpä nyt sellainen Nafti 50. Me ollaan yritetty pitää se siinä 450 joukossa. Se on niin kuin meidän organisaation sietokyvylle se oikea luku. Ja sitten niitä, jotka on otettu käyttöön ja vielä potkitaan eteenpäin, niitä on tällä hetkellä 10. Ja sitten on sellainen 25 kappaletta sellaisia projekteja, jotka tavallaan me ollaan päätetty, että meidän täytyy vähän aikaa seurata, että me nähdään, että ne tuotot tapahtuu. Ja se post evaluation on vielä tekemättä tarkoituksellisesti. Ja välillä aina katsotaan, että hei, kyllä me noin pitää saada hommat jo niin päätettyä. Ja jokaisesta projektista me tehdään loppuevaluaatio sekä taloudellinen että mulle kirjallinen analyysi projektipäätöksestä. Mutta tämä tarkoittaa sitä, että on 153 projektia, joilla on nimetty projektipäällikkö, joilla on nimetty owneri, jolla on nimetty johtoryhmän jäsen, jonka vastuualueen se kuuluu. Eli siellä on kolme vastuualuista ihmistä jokaisella sadallakirjakymmenellä. Eli ei voi olla projekteja, joka ei kuulu kellekään, vaan se on ihan selkeä vastuu. Ja esimerkiksi johtoryhmässä me käydään projektit sillä tavalla, että katsotaan, että Taru selittää omat projektit. Sitten me työkalusta valitaan Tarun projektit ja käydään läpi G2:ssa olevat Tarun projektit. Ja sitten käydään Kimin projektit, käydään Jellun projektit ja käydään Andreksen projektit. Eli tavallaan niin kuin mitään ei ole olemassa, jossa ei ole yksittäisen henkilön vastuu. Ja kokonaisvastuutahan ei ole. Ja tuosta organisoinnista, että onko teillä omistajien ja projektipäällikköiden lisäksi vielä ohjausryhmät? Suurimmista. Joo. Eli siinä on kriteeri, että meillä on ohjausryhmä, 2-5 hengen ohjausryhmä riippuen projektista. Että esimerkiksi ERP-projektihan meillä on ohjausryhmä koko konsernin johtoryhmä. Pienemmissä projekteissa on vain tämä taistelupari, että projekti... Ainoastaan ajanvaihto, joo. Joo. Se tehdään alussa aina päätös, että tarvitaanko ohjausryhmää vai ei. Ja mä luulen, että me ollaan vähän niin kuin kehitytty siinä, että sitä ohjausryhmää niin tavallaan vähemmän otetaan vielä mukaan. Että, tai sitten jos otetaan mukaan, niin se on kokoontuu aika harvoin. Mutta meillä on vain tuotekehitysprojekteja, esimerkiksi jossa minäkin olen ohjausryhmässä mukana. Ne on Skype ja puoli tuntia, se on siinä se. Tarvitaan ja ohjataan sitten, että tehdään näin. Sitten meillä on totta kai ABC-luokittelu, että punaiset on niitä konkreettisia ja keltaiset on niitä keskivaikeita ja vihreät on niitä, joita voidaan tehdä vähän vasemmallakin kädellä. Että tehdään vaikka parkkipaikka Saksan tehtaalle, niin se nyt on se, että parkkipaikka niin kuin hirveän vaikea juttu on, mutta sekin täytyy tehdä ja siihenkin menee paljon rahaa. Ja me niin kuin myöskin tavallaan koko investointien esimerkiksi täysin niin kuin investointi paybackit ja koko laskelma ja kaikki hallitus raportoi niitä investoinnista, niin ajetaan niin tavallaan tämän kumpun kautta. Sitten on onnistunut tuossa yhtenäistämään vaatimuksen arvioinnin. Tietenkin pohjalla tietysti kriteerit ja niin poispäin, mutta sehän ei vielä riitä, että se on subjektiivinen näkemys, Se vaatii sitä, että on niin kuin tavallaan johtoryhmä, joka on tottunut analysoimaan, että näin. Ja on ihmiset siellä johtoryhmässä, joka on tehnyt sitä jonkin aikaa, jotta ne ymmärtää, että mikä se tapa on parasta tapaa. Se vaatii totta kai sen pro-peikko-managerin, joka osaa ohjata sitä asiaa oikeaan suuntaan ja osaa tavallaan laittaa ne paperit sellaiseen kuntoon, että se itse ymmärtää, mistä on kysymys, ja että se vaan selittää muille, mistä on kysymys. Että se on tavallaan se on ehkä se oppimiskäyrä, ja sitä ei voi niin kuin, tavallaan heti siirtää. Siinä on se prosessi oppiminen. Evoluutio, niin että on hiukan aika, pitää antaa aikaa, koska tuossa on käynyt kaksi subjektiivinen arviointi on ikään kuin, että tämä on minulle vaikea projekti, jos laitan siihen skaalaan, se ei välttää. Ja se on just se, että onko se Saksan parkkipaikka, onko se vaikea projekti vai ei, vai onko sitten joku vaikka softan tekeminen, jonkun modulin, uuden softamodulin tekeminen, onko se vaikea vai ei. Softan tekijälle se voi hyvin olla, että se softamodulin tekeminen on hirveän helppo, kun se on tietty asiakas, tietty tarve. Se on niin kuin sellainen, että se on niin kuin no-braineri, mutta sitten on näitä moniongelmatapauksia sitten, jossa pitää rakata vanhaa ja tehdä uuteen väkkeelle. Ihan semmoinen pieni mainos tässä, että DIPAN ICP-nelosessa on DIPAN 10 projektin vaativuuden mittari. Ja mun mielestä on erittäin hyvät mittarit. Ne löytyy meidän kotisivuille.
niitä käytetään hakijoiden kokemuksen arviointiin, kun on A-B:n tasot. Siellä on tietty pisteytysmalli ja sillä arvioidaan sitä henkilökokemusta. Siinä on strategia ja uutuus ja ryhmätyön vaativuus ja tämmöiset. Et siinä voisi olla yksi mittaristo, jolla voisi aika helposti arvioida sitä, kuinka vaikuttaa. Sitten hei, vielä ennen kuin mennään siihen kysymykseen, niin meillähän on B-projekteja myöskin, jotka osittain tässä työkalussa hallitaan, mutta se on kyllä sellainen juttu, että sitten se on ollut yksittäisen henkilön tavallaan työkaluna jollekin tiimille, että ne on tehnyt tällaisia D-projekteja, jotka ei ole täytellyt rahallista mittaria tai vaatimusmittaria, mutta käytännössä ne on ollut sellaisia, että puolessa vuodessa ne on jotain tehty ja sitten ne on kiitunut pois. Että tavallaan jos johtoryhmä ei keskity niihin projekteihin, niin ei se tavallaan tiimitetään työkalua tämä on paikallinen. Mä olen itse siinä hyvin skeptinen, että se on joko ABC tai jos on D, niin se on tehdä normaalia toimintaa sen. Ja sekin on tavallaan ollut se ongelma, että meillä on ihmisiä, jotka ajattelee, että kaikki pitää olla projekteja. Hengmetti sentään. Kyllähän ne voi ihan oikeasti tehdä juttuja ihan normaalia työajalla tehdä asioita pois. Ei kaiken tarvitse olla projektia ihan oikeasti. Meillä on asioita, jotka voi tehdä 2-3 viikossa pois ja sitten ei tarvitse tehdä projekti tässäkään. Että ne on vaan töitä, jotka tehdään. Ja tää on taas sitten, että jos niin kuin kommunikoidaan, että meillä on tää pro-veikko ja kaikki pitää olla tälle, niin sitten menee vähän niin kuin överiksi välillä. Sitten tulee sitten sellaisia juttuja, että meillä on tämä markkinointikampis, joka tehdään näin. Hei, tehdään ne systeemit, laitetaan eteenpäin. Mutta kun ei tämä ole nyt tärkeä asia, jos ei tämä ole opetus. Niin tästä täytyy aina välillä, että ei kaikki... Se on subjektiivinen osa, sitten niin, näitä tulee. Niin, ja sitten se on tällainen prestige-kysymys sit siinä, että jos ei se olekaan niin kuin tavallaan jossain projektisalkussa, niin sit se ei mukaan ole tärkeä. Ei se nyt ihan niinkään aina ole. Tämä on tavallaan sitä... päivittäistä niin kuin. Joo, kysymyksiä. Niin, no kommenttia itse asiassa toivon, että projekteja kannattaa tehdä niin vähän kuin mahdollista. Eli niiden määrä kannattaa minimoida ihan ulkomailla. Kannattaa sitten, koska tuli yksi mainos, niin mä voin vaikuttaa mainostaa tästä ABC-projektimallia ja sen ABC-pisteytystä tämä, että siinä sitä kompleksisuutta, että nimenomaan niin kuin erityyppisten projektien. Joo, ja meillä on pisteytys, ja meillä on täällä takana projektissa me pisteytetään se ABC-malli, kuka sitä pisteytystä tekee, niin sehän on totta kai sitten aina subjektiivista. On, toki, mutta sen takia me suosittelemme, että se tekee aina projektipäällikkiä omistajaa, että on siitä vähintään. Ja. Mutta sitten tästä tärkeydestä vielä, niin tämmöiset mallithan on niinku, tavallaan fast lane niinku management-tiimin työpöydälle, niin sen takia varmaan kaikki yrittää niin työntää sinne. Joo, ja sitten siellä on tumpaa sitten sen, että kun on täällä näin, niin sillä voi jopa budjetista löytyä rahaa. Aivan oikein. Mutta se ei aina välttämättä pidä meidän firman paikkaansa. Niin, ei. Johto voi aina tappaa projekteja, vaikka jos kuinka hyvin täällä, niin aina me voidaan laittaa holdia, jotta laittaa arkistoa. Että tämäkin on tavallaan, että tästä täytyy ymmärtää, että tämähän on johdon väline tappaa asioita organisaatioon. Miten herkästi te tapaatte? Liian vähän, mutta aika monta on tapettu kiitäkin kokouksessa. Sitten siinä on toinen näkökulma, tulee sitten myöskin, että on voinut viestit tällä tavalla, että käyttäkää salkkua ja työkaluja, jos se auttaa tekemisessä. Jos se helpottaa, jos se vähentää sen sälän, niin käytetään. Siellä on filtreitä ihan riittävästi sen ikään kuin peittämiseen. Että se on kaksi mahdollisuutta. Sitten täytyy sanoa, että pitäisi sitä, että projekti ikään kuin vähäisinä, mutta jos on projekteja noihin tämmöisiä, jotka vaatii jotakin, mutta jos se työkalu helpottaa 150 ihmisen työtä. Miksi ei käy? Joo, ja tietysti meillä on se asia, että meillä on, totta kai kun meillä on tämä pääosa tästä kehitystiimistä, tuotekehitystiimistä ennen kaikkea on 40 henkeä, ja ne sijaitsee, ne 40 henkeä istuu käytännössä fyysisesti, päätään istua ehkä 15 maassa. Meillä on paljon tällaisia etäkonttoreita tai etätyöntekijöitä. Niin tavallaan meillä täytyy olla työkaluja, että miten me sitä etätyötä tehdään, ja se on ollut yksi sitten. Kollaboraatio-alusta. Niin, se on kollaboraatio-alusta, että se tavallaan kertoo siitä. Mun kysymys itse asiassa tässä aikaisemmin jo tuli mieleen, että sä mainitsit teidän johtoryhmän jäsenten nimiä, jotka kuulosti kansainvälisiltä. Joo, siis meillä on 7 johtoryhmän jäsentä, josta 4 suomalaista ja 3. Kaikki ihmisiä kuitenkin.
Ja kokoonnutte säännöllisesti johtoryhmänä ja tämä on meidän arkityökalu siellä. Meillä on palaverikäytäntö, että me yleensä tupataan tapaamaan ehkä vähän harvemmin neljäsosia viikkopalaverina. Me tupataan, ruukataan kokoontua silleen kerran kolmas kerran neljäs viikossa, mutta monesti silleen, että me nähdään, että nämä harvemmin Skype-kannuksella. Ja sitten meillä on aina joka palaverissa on agenda ja propeikko. Ja sitten siellä on nyt tällä hetkellä meidän Marita on siellä mukana sen vaihtuun tunti kaksi tuntia nämä asiat täällä. Mutta voi siitä näyttää kalvotiedä. Sulla oli vielä. No hei, se kun nyt olisi vaikka kuinka kysymys, mä kysyn yhden liittyen siihen taseeseen. Puhuttiin 9 milin poistosta. Nyt kun tuolla on noin tuo 48, sanoit vähän, että toi on vähän syntynyt semmoiseksi määräksi, mikä on niin kuin käynnissä ja näin. Miten nämä niin kuin, sit taas tasen mielessä, niin kun näistä syntyy niitä tavallaan taseeseen täytettä ja on poistoa, niin seurataanko tuossa projektiin valitessa jotenkin, ettei synny semmoista investointivelkaa? Tai onko se joku periaate ohjaamassa siihen, että 9 milliä poistetaan, 9 milliä investoidaan? No ei, mehän ollaan investoitu viimeisen 3 vuotta, me ollaan keskimäärin investointi omaan ihan harkitsemaan nyt 20 miljoonaa tuolla vuodessa. Me ollaan investoitu itsemme ihan ähkyyn viime aikoina. Johtuen siitä, että me uskotaan siihen vahvasti, että me kasvataan, että meillä on tällä hetkellä kapasiteetti siihen 300 miljoonaa liimaan. Ja se on ihan selvää, että me pystytään tällä hetkellä vääntämään kuukausilaskutus ihan hyvin nykyisellä kapalla sinne 25-30 tasolla. Mutta nyt se on 20-23 välillä. Mutta me niin kuin ehkä sitä investointivelkoa aika, mutta totta kai me listataan tänne G1 tai G0 niitä tulevia replacement-investointeja ja sitten niitä uusia. Mutta ehkä tänä päivänä meillä on nyt paljon investointeja liittyy uusiin tuotteisiin. Jos tehdään joku uusi tuote, vaikka tällä hetkellä me investoidaan meidän uuteen Unkarin tehtaaseen tiettyjä juttuja, niin tavallaan meillä on sekä tuotekehitysprojekti että se investointiprojekti kulkee niin kuin rinta rinnan siellä. Ja meidän täytyy niin kuin johtoryhmänä ymmärtää, että me pidetään kaksi projektia ja seurataan sitä, mutta se aikataulutus ja tavallaan me ymmärretään se, että asiat pitää tulla niin kuin yhtä aikaa niin kuin putkessa tulossa. Joka on niin kuin meidän alalla hirveän haasteellista, kun meillä on asioita, joihin me ei voida vaikuttaa niin kuin vaikka tuotekehityksen. Joskus ne jää sinne putkeen roittumaan pitkäksi. Mutta tällä lailla me ainakin ymmärretään, mitä me ollaan investoitu. 2010 vuonna meillä on investointeja, ja mulle, jos joku olisi kysynyt, että paljon mulla meillä on investointitasoja, niin mä en olisi vastannut. Tämä on vähän tämmöistä, millä tasolla liikutaan. Mutta otetaan tuossa seuraava. Mä luulen, että tässä näkyy meidän viimeisen johtoryhmän muutama kalvo meidän hommasta. Eli meillä on käytännössä kalvosarja, jonka tämä Profeco-ihminen tekee. Siellä on mantyyrikuoti november, eli katsotaan, onko meidän raportointi toiminnassa. Ja jos meillä on 88% siihen deadlineen mennessä oleva raportointi, niin kyllähän ne kaikki raportoidaan, niin ne on sitten vähän myöhässä. Me nyt halutaan pitää niin kuin päivämääräistä kiinni ja antaa vähän viiskaa siihen. Sitten meillä on gate decisions, eli katsotaan nimenomaan G1 ja G2 päätökset joka kerta. Ja sitten meillä on käydä läpi ne gate-päätökset, jotka nämä ohjausryhmät on tehnyt, koska kaikkia päätöksiä ei johtoryhmä tee, vaan siellä on tiettyjä gateja. 3-4 ja näin poispäin, että voi tehdä joku muukin porukka. Sitten me katsotaan kokonaisuusinvestoinnit, eli meillä on joka kerta, joka kuukausi katsotaan se kokonaisnäkemys investointitilanteesta. Ja sitten meillä on, itse asiassa tässä on myöskin, meillä on tällainen Pro Flow-mallin asiakasprojekteissa, eli me katsotaan joka kerta tämä sama henkilö tekee vielä Marita valmistelee tällaisen patterin niistä projekteista tai asiakasprojekteista, jotka on isoja. Esimerkiksi vaikka se Helsingin terminaaliprojektin finanssien ennuste katsotaan joka ikinen kuukausi läpi, että me uskotaan, että siellä on. Ja sitten meillä on käytännössä post-evaluation juttuja, jossa todetaan, että me ollaan ostettu
Tämä on hyvin simppeli homma, on uusittu meidän hitsauskaasujärjestelmä meidän Lahden tehtaalla. Ja siellä on meidän johtoryhmän jäsen on Andri Jussuranta, sitten on Samu Leppänen, Suomen tuotannonjohtaja on se owneri sille, siellä on projektipäällikkö Kusenuksen Marko. Ja siinä on todettu, että mitä hyötyjä tulee, onko valot vihreänä vai ei, ja mikä oli budjetti, mikä oli jakso. Ja tässä vaan voidaan todeta niin, että Marko on sen verran ketterä tekemään, että se aina tekee budjetin yli, että se voi alittaa sen, eikö se näin meidän voi laittaa sen. Sen verran kettu, että aina lähtee sinne lisää, mutta vaikka tietää, että halutaan säästää, tulee se henkilö päättää. Mutta tämän tyyppinen paketti me joka kuukausi käydään läpi. Se on niin tavallaan, se on mun johtoryhmän tehtävä. Ei tätä voi ulkoistaa kellekään projektiryhmälle. Tämä on niin kuin sitä ydinjohtamista. Toimitusjohtaja täytyy ymmärtää yrityksessä se, mitä siellä tapahtuu. Jos ei toimitusjohtaja halua sitä asiaa itse hoitaa ja haluaa ulkoistaa sen jollekin, niin se mun mielestä toimitusjohtaja pitäisi paikkaa. Teidän salkun kokoukset, missä oli paljon projekteja, mutta kuinka monta projekteja käytte kuukaudessa läpi tällä tasolla? Me käydään nämä keittidisysynit joka kokouksessa läpi ja käytännössä sitten me joka toisessa kokouksessa suurin piirtein me käydään G2 läpi. Eli me saadaan johtoryhmänä, mehän voidaan aina mennä työkalun katsoa se tilanne, kun saadaan sellainen PDF-raportti, statusraportti kuukausittain. Aina kun raportointi on tehty, niin meillä tulee kuukausen raportti, jossa on liikennevalot ja jokaisen projektipäällikön tekstit. Se me käydään läpi. Jos siellä on joka kuukausi jotain, mitä pitää highlightata, niin me puututaan niihin ongelmiin, jotka on punaisella heti. Mutta joka toinen kuukausi me käydään kaikki tarvon projektit, kaikki Andriuksen projektit sitten eteen. Käy läpi projektinsa ja katsoo, mikä on tilanne. Ja jos joku aikataulu on muuttunut, niin käydään läpi, että miksi. Sanoitko aikaisemmin, että me ei jos emme käydä sitä koko salkkua tavallaan detaljia läpi, niin tämä on sellainen puolitoista tuntia tällä hetkellä, tämä tunti puolitoista. Koska tämä hyvin usein, tämä keskustelu on oikeastaan siinä, että Matti ei ole nyt pärjännyt. Kuka me voidaan laittaa jeesaamaan Mattia, että tämä asia menee? Eli tämä tulee hyvin nopeasti siihen, että kuka henkilö voidaan priorisoida tätä hommaa jeesaamaan? Vai onko tämä tärkeä? Onko tämä ok, että tämä vähän valutaan? Eli tämä menee hyvin usein, tämä menee organisaatiokeskusteluun. Ja silloin kun käydään ne priorit läpi, mikä on tärkeä. Kuinka usein se menee tämmöiseksi sen salkun priorisoinniksi? Eli että jos se Matin projekti tarvitsee nyt lisää tukea, niin jätetäänkö jotain muuta tekemättä? Tai kyllä, niitä keskusteluita varmaan vähintään joka toisessa projektissa on, että hei, tämä on prio ykkönen ja silloin tämä projekti kärsii. Ja me tehdään uusia aikataulua. Sehän luonnollista. Eihän me voida koko ajan vaan niin kuin lisätä henkilön määrää, vaikka joku meillekin niin haluaa. Mutta se ei aina ole ratkaisu. Marko on sellainen projektivarikko Oy. Niin, jos Matti ei ole pärjännyt, niin siihen vaan tulee sitten joku jeesaamaan vai onko sitten miettinyt sitä syyn selvitys, että miksi Matti ei ole pärjännyt tai mitkä ne taustalla olevat syyt? Joo, siis Mattia jeesataan tai Matti vaihdetaan. Tässä on hyvä ymmärtää, että kun projekti alkaa, niin sen projektin monimutkaisuus tai yksinkertaisuus ei ole vielä projektin alkamassa vaiheessa tiedossa. Ja joskus meillä on ihan oikeasti vähän mies tekemässä. Niin kuin, ei tavallaan huono mies, mutta väärä mies tekemässä projektia. Ja tämä on minusta tärkeää niin kuin aina ymmärtää se, että projektipäällikkö niin ei välttämättä huonottaa tee, vaan se, että se on, niin kuin, se on johdon tehtävä laittaa oikeat miehet oikeisiin projekteihin. Ja nyt se kysymys oli. Niin tavallaan, että koska Mattihan ei välttämättä ole syyllinen, ehkä jostain taustatekijöistä loppuun niin pärjääkään siinä tai ei pysty suorittamaan omaa työtään hyvin, niin ne juurisyyt siihen, mistä tämä huonotyöskentely johtuu. Kyllä mä luulen, että siinä projektin seurannan aikana niin siellä on joku johtoryhmän jäsen, joka vastaa siitä ja on ollut vaikeusprojektissa siinä Steering-projektissa mukana, niin sieltä tulee siihen johtoryhmästä, tulee ymmärrys niistä juurisyistä ja se niin kuin monesti kilpistyy ne syyt. Kilpistyy johonkin asiaan, joka on yrityksen vaikutuksen ulkopuolella. Se on vaikka joku konetoimittaja, joka on failannut. Esimerkiksi meillä oli loistava projekti yhdestä teknologiasta, yhdestä tuotteesta Kiinassa. Ja
meillä oli 500 000 euron budjetti ja ei se ollut sen projektipäällikön vika, että se homma kaatuttaa kokonaan, vaan sen tavaratoimittaja ja sen lupaus olikin ihan feilua. Ja sitten me vaan todettiin, että projekti seisoo. Check. Nyt unohdetaan se, että meillä meni 50 000 euroa suunnittelukuluja ja nyt pitää suunnitella ihan uusi projekti. Ja nämä on nyt sellaisia asioita, että nämä, siellä pöydässä täytyy olla sitä tietoa. Muuten se ei keskustelu ole niin tavallaan hedelmällä. Sitten meidän täytyy mennä siihen detaljiin ja joku siellä johtajassa täytyy olla niiden detaljien taso. Oliko vielä hyvä? Hyvä toi, mä mietin, että nämä vie tuonne ohjaajaryhmiin vain noin päätös, että päätöksessä. Sehän purkaa sitä, ei tarvitse, koska käännöksessä avaa se 150 siihen tai muuta niin kuin näkymäksi, niin sehän tukahduttaa se keskustelu välittömästi. Sitä ei saa mitään, vaikka kuinka sitä pitteröi. Mutta se, että tosiaan vain ne päätösasiat ovat lähtökohtaisesti agendalla, ja sitten sillä perälautana on tämä statusraportti. Joo. Joka kuukausi statusraportti se voi olla ja sieltä sitten hailaa jotain. Sinänsä tämmöinen no-brainer tässä kohtaa jätettynä, mutta erittäin, koska se on se, että millä tavalla saa todella käsiteltyä, niin se on se päätös, ja sehän on se johtoryhmän tai ohjausryhmän tehtävä. Joo. Päätöksiä siellä tullaan tekemään eikä mitään muuta. Mut se pointti on se, että tämäkin on niinku prosessi. Kyllä meidän johtoryhmänä oli aluksi käytävä vähän niinku joka kokouksessa kaikki läpi, että me ymmärretään sitten myöskin, että miten me tässä toimitaan. Se on niinku tavallaan sille porukalle tärkeä. Ja sen takia se on tärkeä myöskin, että nämä on pitkäaikaisen johtoryhmän jäseniä ja johtoryhmä ei muutu liikaa, vaan se muuttuu niinku pikkuhiljaa. Me otetaan sinne 1% uusia ja näin poispäin. Se on myös tosi tärkeä tässä hommassa, että johtoryhmä säilyy ikään kuin niin kuin kohtuustabiili. Muuten se kyky tämän tyyppisessä prosessissa on tavallaan uusi. Kysymys, teillä on noin 50 projektia. Kuinka paljon nämä projektit on keskenään kytköksissä? Esimerkiksi tämmöinen tapaus, jos Matilla on haasteita projektissa, ei meinaa onnistua. Tekeekö Matti viittä muuta projektia kanssa? Ja tavallaan valinnat sen yhden projektin kohdalla, miten ne vaikuttaa muihin ja minkälaista politikointia se tavallaan generoi organisaation sisällä? Joo, meillä on meillähän on projekteissa myöskin tuotekehityshenkilön ja investointivastaavien henkilöiden päivävaateet mukaan. Eli me voidaan yksilöhenkilötasolla nähdä suoraan, että kuinka monta projektia Markus Böhmillä on meidän Saksan kaverilla. Eli me saadaan niin kuin henkilökuva näkyviin ja meillä on tietyt ohjeistukset siitä, että yhdellä kaverilla ei saisi määränsä enempää olla projektimäärää tai tunteja, koska ihminen myöskin käyttää työtä muuhunkin kuin projekteihin, niin kuin tässä puhuttiin. Et tavallaan se on niin kuin, tavallaan se kokonaisnäkemys, niin se on ollut pakko löytää meillä. Muuten me niin kuin, tavallaan ylityöllä sitä tietyllä vaiheella. Tämä täytyy tavallaan niin kuin, tehdä linjatasolla, että se meidän Jan Buinak, joka vastaa siitä tuotekehitystiimistä, niin se katsoo niitä henkilöitä ja sitten me sitten katsotaan sitä kokonaisuutta. Ne on ihan oikeasti, kaikki projektit on sellaisia, että se kokonaisuus G2 on läpimentävä. Näin se vaan, siinä täytyy olla monenlaista tarkastusta. No. Tähän vielä liittyen, niin onko nämä samoja ihmisiä niin sit asiakasprojekteissa ja sit näissä kehitysprojekteissa ja tavallaan ja totta kai olettaisiin, että asiakkaat menee edelleen aina. Mutta toisaalta nyt tämä porukka, joka näitä tekee, niin ei ole suoraan asiakaspinnassa töissä muuta kuin konsultatiivisessa tai PR-tehtävissä. Tuotekehitysporukkaa meillä tiedetään totta kai asiakasseminaareja pitää asiantuntijaluentoja tai tieteellisiä luentoja tai vastaavia. Tässä on PMO, se on persoonakysymys ja PMO:n keskeinen tehtävä on, että se tuntee sen organisaatio, joka projekteja tekee. PMO on mukana meidän R&D-päivillä, että se henkilökohtaisesti tuntee jokaisen, joka tekee niitä projekteja face to face. Meillä on ensi viikolla itse sunnuntaina lennetään Romania. Meillä on Romanian uudella tehtaalla vuosikokous, jossa niin management team 50 ihmistä. PMO on siellä mukana. Ja PMO on ei ole mukana sen takia siellä, että se olisi ikään kuin Marika ei Romaniaan lenne sen takia, että hänellä olisi siellä jotain annettavaa tai hän niistä esityksistä sinänsä niin kuin olisi järkeä, vaan hänen keskeinen tehtävä Marikan on, että hän juttelee siellä kahvipöydässä kaikkien kanssa. Ja luo ne suhteet, että sitten hän voi ottaa
Skypein jokaisen projektivastaavan kanssa ja katsoin, että miksi tämä homma mättää ja nyt täytyy tehdä takaisinmaksulaskun, kun toki vaan, niin ja tämä takaisinmaksulasku on vaan ihan höttöä, että mitä sitä on. Se niin tavallaan se face-to-face-kontakti on äärimmäisen tärkeä yhteinen, että miten rooli siinä tulee vastaan. Koska mehän halutaan, että kaikki takaisinmaksulaskelmat on tehty samalla tavalla ja samalla periaatteella, koska muuten me ollaan ihan niin johtoryhmänä sekaisin. Hypätään vähän enemmän katsoa nyt sitten, kun me ollaan tehty tämä 3 vuoden suunnitelma, joka on äärettömän hieno, toteuttamista vaalin valmis. Ja niin kuin kaikki ymmärtää, niin action counts. Meillä on tuotellinen kohtaisia tavoitteita. Tuo ensimmäinen yläkuva on sitä meidän niin kuin tästä pläänistä. Ja tuo oikea alakuva on esimerkki yhdestä projektista, joka siellä projektisalkussa on toiminut projektityökalusta kuva. Ja jokaisella yksittäisellä tavoitteella täällä me ollaan niin kuin yritetty lyödä nyt hyvin konkreettinen kuva siitä, että mitä me tehdään seuraavan 3 vuoden aikana. Ja tämä ohjaa nyt sitä, että minkälaisia projekteja johtoryhmä lähettää liikkeelle, minkälaisia projekteja niin kuin lähdetään suunnittelemaan ja tekemään. Koska, ja ne tuottaa rahaa sitten seuraavia muutaman vuoden. No, meillä on totta kai pitkäaikaisia projekteja, mutta meillä on myöskin tällaisia fast-track-projekteja. Jokainen tavoite, joka siellä on merkitty, niin siinä on linkki meidän myyntikatteen parantamiseen tai epidäkyn parantamiseen tai siihen, että miten me halutaan positioitua markkinoilla. Jokaisella yksittäisellä projektilla, jota me ollaan siellä tavoitella valittu, niin niillä on myöskin omistajuus siitä, että mikä tiimi vastaa sen asian edistämisestä. Ja suurimmat osat näistä tavoitteista on myöskin sellaisia, jotka tavallaan täyttää ne projektikriteerit, niin se on myös profeikkoprojekti. Tässä tapauksessa on esimerkiksi meidän yhden tuotteen, joka me Australiasta ostettiin, niin sen tuotemateriaalin tavallaan generistäminen, ja jotta me voidaan lanseerata se tuote ja koko testata se konsepti muualle kuin Australiaan. Ja siihen liittyy ei pelkästään teknistä manuaalia ja tuoteohjausta ja muuta, vaan siellä liittyy myöskin tuotannollista toimintaa. Mihin paikkoihin me voidaan se tuotannollista tai minkälaisia hankintalähteitä tehdä ja näin edespäin. Mutta tavallaan se mitä me siellä tavoitesuunnitelmassa ollaan kirjoitettu, niin me seurataan johtoryhmän tasolla näitä yksittäisiä projektien kautta. Ja se tavallaan tämä Great Opportunities Ahead-läpyskä niin on tavallaan johtoryhmällä nyt sitten lukittu homma siitä, että mitä me tavoitellaan ja mitä siellä on. Ja näitä projekteja meidän pitäisi nyt tässä seuraavan 3 vuoden aikana saada valmiiksi. Ja milloin me voidaan ne aloittaa ja näin poispäin. Se tuo sen keskustelun sitten resursseista. Ja se tuo sen keskustelun myöskin siitä, että kun meillä tuli hieno idea, että me tehdään Itävallan organisaatioille asioita, että me voidaan tehdä testata tuote ja tehdä, niin me voidaan suoraan sieltä lukea, että ei me tällaista projektia haluta alkaa. Sori vaan, Raina, ei me tehdä. Tämä ei kuulu meidän plääniin. Ja tavallaan se pläänin tehtävä on myöskin sanoa voimakkaasti sitä, että mitä me ei tehdä. Se on hemmetin paljon tärkeä väline, mitä me tehdään. Onko teidän noihin tavoitteisiin niin jo kehitysideat, Joo, tässä tavoitteessa on tiettyjä hahmotamme ideoita, mutta niitä mä en tule kertomaan tässä julkisuudessa. Ei, mä olen mietin, että onko ne niin kuin jossakin sitten muualla salkussa ne niihin liittyvät tulevat projektit vai? Joo, niin tätä itse asiassa nyt kun me tehtiin tämä päivitys nyt syksyllä, niin niitä G0-aihioita me tässä parasta aikaa kerätään. Joo, niihin on sitten linkki niissä. G0 lähdetään tekemään niitä. Arvioitteko te niitä niiden aihioiden kattavuutta, tai siis tavoitteiden kattavuutta niihin aihioihin ja päinvastoin siis, että tavallaan kaikkia meidän tavoitteita kohti tehdään jotain asioita ja toisaalta toisinpäin se, jossa sanoitkin, että joku projekti ei ole itse asiassa meidän tavoitteistossa, joten sitä ei tehdä, mutta arvioitteko sitä toisinpäin, kuinka hyvin
me oletetaan, että nämä meidän projektit täyttää ikään kuin sitä tavoitteen. Joo, niin totta kai meillä on kokonaiskuva siitä, että minkälaista lisääntyvää liikevaihtoa nämä projektit tulee osaltaan tuottamaan. Totta kai se liikevaihto lisääntyy ihan siitä, että meidän myyjät on vaan parempia ja fiksumpia. Ja meillä on 30 000 softan käyttäjiä maailmalla insinööritoimistoissa, jotka on vasteeksi enemmän. Mutta ja meillä on nyt penetraatiotavoitteita ja kaikkea muuta, että nämä kehitysprojektit ei ainoastaan autuaksi tee, mutta totta kai näissä on mittarit myös, että me otetaan se kokonaisuus summataan yhteen, mitä näillä projekteilla pitäisi saada. Mutta vaikeahan se on niin kuin 3 vuoden päästä vielä arvioida, että se niin kuin aika lailla täältä tulee ne luvut. Mutta joskus tulee aika hyviä lukuja täältä, kun ala on ollut pitkään. Pari kaulua vielä. Mikä tässä on ollut niin kuin tavallaan tässä meidän mallissa, minkälaisia haasteita ja kipukohtia mä itse näen, niin kyllähän lähtökohtana on se, että on ihan hirveän kiva tehdä matemaattisia malleja ja kauniita raportointeja. Mutta kyllähän joskus me tehdään sitä byrokratiaa. Siinä on niin kuin koko ajan täytyy niin kuin miettiä se, että ihmiset tekisivät ihan oikeasti töitäkin eikä vaan raportointia tai täyttelisikä lippulappuja. Mutta kyllähän toisaalta se lippulappujen täyttely on ihan oikeasti, koska meillä oli aikaisemmin ihmisiä, jotka eivät edes ajatellut sitä, että mitä se paypack edes tarkoittaa. Jos kysyt, mikä on paypack, niin ei edes ymmärtänyt sitä. Me ei ymmärtänyt lisääntyvän käyttökanteen merkitystä. Nyt me tehdään projekteja, jossa ihan oikeasti jengi on pakko miettiä se, että onko se jotain hyötyä, vai onko se vaan kaunista ja kivaa. Että tavallaan tulee se ymmärrys siitä, että on pakko olla finanssipohjaisesti niin kuin järkevää. Sitten se ongelma ja haaste on ehkä, että ehkä tämä PMO-asian viitoskohdat näissä roolivastuussa on hoidettu ihan järkevästi meillä, mutta sitten miten eri projektit siirtyy projektipäivälle tuota toiseen, niin siinä on ehkä sellaista kipuilua sitten, että jos joku siirtyy organisaatiosta A paikkaan B, niin se jättää sen projektiin ja sitten miten ne niin hoituu. Siinä niin kuin, se on tosi tarkkaa, että se tieto vaihtuu. Ja totta kai aina on se, että minkälaisia välineitä me annetaan, miten me niin kuin kerrotaan asioista, jotta ne kaverit, jotka ihan oikeasti raportoivat, niin myös motivoituneempia. Että ne ymmärtää, että se, mitä ne on tehnyt, niin ihan oikeasti joku niitä lukee. Ja mulla on esimerkiksi sellainen, joskus on tehnyt sillä tavalla, että jos on 43 G2-projekteja, niin mä oon lähettänyt joka ikiselle projektipäällikölle henkilökohtaisen mailin, jossa on kommentoinut hänen niin raporttia. Ja se on niin kuin, tavallaan, jos toimitusjohtaja laittaa mailin, niin se on äärettömän iso signaali, että hei, sä oot raportoinut, sillä on merkitystä. Tällaisia juttuja täytyy vaan tehdä, että ihmiset ymmärtää, että sillä on merkitystä. Kiitos, tuo oli erinomainen pointti, koska tämä on asia, joka kanssa tiedän, että varsinkin siinä vaiheessa, kun käynnistetään tätä, niin moni kipuilee. Että se tuntuu vaan tuolta byrokratialta eikä miltään, että ei tiedetä oikein, että mihin tätä käytetään. Joo. Mutta totta kai hyötyjä on totta kai se, että me ymmärretään suurin piirtein, minne ollaan menossa. Me ymmärretään myöskin ennen kaikkea se, että minne me ei olla menossa. Monesti me ymmärretään, miten me ollaan tuhlattu. Esimerkiksi Kiinan koneinvestointi on hyvä esimerkki siitä, että me tehtiin tosi tarkkaa siitä, että me oltiin nyt otetaan hittiä niin kuin siitä se 57 000 euroa, mutta so what? Ei me saada sitä onnaamaan, niin nyt on odotettu jo puoli vuotta hakattu itsellä päätä sen ja nyt lopetetaan. Mennään ihan toista kautta sen päämäärä. Me pystytään tekemään se päätös ja huolettaa se. Ja sitten on totta kai projekteja pitää lopettaa, mutta kaikkein tärkeintä on se, että on projekteja tai edes auta. Se on niin kuin se juttu. Ja sitten totta kai, okei, saadaan jopa joskus valmiiksi projekteja. Ja sitten mitä tehdään, niin ehkä sitten todennäköisemmin linkittyy siihen kokonaiskuvaan paremmin. Ja mikä sen yrityksen tavoite on saavuttaa menestystä tietyllä tuotesegmentillä markkina-alueella tai näin muistaa. Ja sitten myöskin on organisaatiolla on äärettömän tärkeää tietää, että milloin se projekti on loppu. Se on ihan oikeasti, että tämä projekti on nyt loppu. Hienoa, mennään eteenpäin. Kun sitä olisi vielä vähän voinut ehkä laittaa paremmaksi. Ei, se on nyt loppu. Nyt mennään eteenpäin seuraavaan. Sitten jos ihan oikeasti tarvitaan niitä muutoksia, niin no, meillä on insinöörejä töissä, ne haluaa olla täydellisiä, joskus jopa liian täydellisiä.
toivottavasti kesti kauemmin insinööri, koska kun tällainen niin haluaa. Insinööri yleensähän on ihan oikeasti nuo täydellisiä taipumaisia ja on ihan niin ultimat täydellisiä. Ja tämä on, niin se, tämä on se dilemma, että joskus täytyy ihan oikeasti löytää, että nyt on riittävä tekemä tehty, että se viimeinen 5% on aivan liian kallista, että mennään tällä 95% hommalla ja se riittää ihan hyvin, se riittää jopa asiakkaan. Ja sitten mennään eteenpäin, se on niin tosi tärkeä ymmärtää se. Ja sitten varmaan oli lopuksi oli varmaan vaan kiitos ja kysymyksiä.